Excelissä voimme viitata yhdestä taulukosta toiseen. Ja se voikin olla kätevää siinä, jos meillä on vaikka, kuten tässä esimerkissä, vuosittaisia lukuja ja haluamme luoda jonkun yhteenvedon sitten tähän etusivun taulukolle. Ja tämä tehdään tällä tavalla. Jos haluamme yhteenvedon vuodesta 2017, haluamme, että Excel tekee meille jotain ja aloitan yhtä kuin merkillä. Valitsen taulukon ja napsautan sitä solua, mitä haluan nähdä tässä etusivulla. Eli vielä toisen kerran otan 2018 ja tähän viereiseen soluun yhtä kuin ja menen toiselle taulukolle ja napsautan sitä summaa. Jos haluan luoda uuden taulukon, napsautan plusmerkkiä ja voin kaksoisnapsauttaa, jotta voisin antaa tälle uuden nimen. Oikea-klikkauksella löytyy enemmän vaihtoehtoja. Soluviite näyttää tältä, eli yhtä kuin merkin jälkeen tulee viittaus taulukkoon ja sen jälkeen soluun.